Millaisen näytön tarvitset? Monella meistä on nykyään kotona televisio, jonka näytön tarkkuus on huippuluokkaa. Mutta monet meistä katsovat TV-sarjoja tietokoneen näytöltä ja vietämme läppärin edessä päivittäin vähintään saman verran aikaa kuin telkkarin edessä, jos ei enemmänkin. Miksi et siis vaatisi myös läppärisi näytöltä yhä hyvää kuvanlaatua kuin TV:ltä? Tietokoneen näyttöjä vertailtaessa kannattaa kiinnittää huomiota kahteen seikkaan, niiden tekniikkaan ja resoluutioon. Resoluutio kertoo, kuinka monesta pienestä kuvapisteestä tai pikselistä ruudulla näkyvä kuva koostuu. Mitä enemmän kuvapisteitä tai pikseliä, sitä korkeampi resoluutio ja sen tarkempi kuva. Tässä kohtaa sinulla on muutamakin vaihtoehto. Monissa tämän päivän näytöissä on HD-resoluutio. HD on lyhenne sanasta High Definition, joka suomeksi tarkoittaa korkeaa resoluutiota eli kuvan tarkkuutta. Teknisesti selitettynä HD:sta puhutaan resoluutioilla, jossa on 1366 × 768 pikseliä. Tämä tarkoittaa, että kuva koostuu miljoonasta pikselistä tai kuvapisteestä. Jos HD:stä mennään yksi taso ylöspäin, pyydytään Full HD:hen, jossa on 1920 × 1080 pikseliä. Full HD:ssä on siis 2 kertaa enemmän pikseleitä kuin pelkässä HD:ssä, ja siksi kuva on myös huomattavasti tarkempi. Mutta ei tässä vielä kaikki. Seuraava askel kohti täydellistä kuvanlaatua on QHD, jonka resoluutio on 2560 × 1440 pikseliä. Eli yhdessä kuvassa on 3,7 miljoonaa pikseliä. Ja lopulta kuvan tarkkuuden Rolls-Royce on tietysti UHD tai 4K, jossa kuvan laatu on 4 kertaa tarkempi kuin HD-näytössä. Ja nyt todella puhutaan huippulaatuisesta kuvasta, sillä pikseliä on yli 8 miljoonaa. Hyvällä näytöllä varustettu läppäri ei välttämättä kilpaile olohuoneen telkkarin kanssa, vaan tarjoaa yhtä hyvä, jollei paremman katseluelämyksen. Mutta niin, me suosittelemme, että valitset Full HD:n tai sitä paremman näytön. Mitä enemmän pikseleitä, sen tarkempi kuvan laatu. Nyt olemme käyneet läpi tietokoneesi ruudulla näkyvän kuvan laadun. Seuraavaksi kerron sinulle lyhyesti näytön takana olevasta tekniikasta. Gigantissa on myynnissä pääasiassa 2 erilaisella, eli TN- ja IPS-tekniikalla varustettuja näyttöjä. Se, kumpi niistä juuri sinun kannattaa valita, riippuu siitä, mihin tietokonettasi eniten käytät. Tiivistetysti voidaan sanoa, että TN-näytöt pystyvät vaihtamaan näytön kuvan yhdestä toiseen äärimmäisellä nopeudella ilman viivettä. Tämä on tärkeä ominaisuus niille, jotka pelaavat paljon tietokonepelejä. IPS-näytössä on puolestaan parempi värisaturaatio, eli värit toistuvat näytöllä kirkkaammin ja täyteläisemmin. Punainen on punaisempi, musta on mustempi ja niin edespäin. IPS-tekniikassa on lisäksi se hyvä puoli, että kuva säilyy korkealaatuisena, vaikka näyttöä katsoisi hieman sivusta. No niin, nyt olemme käyneet läpi monta teknistä seikkaa, mutta mietit varmaan yhä samaa kysymystä. Mikä tietokone minun pitäisi valita? Markkinoilla olevat kannettavat tietokoneet voi jakaa 2 ryhmään. Perinteisiin kannettaviin ja niihin, joita kutsutaan nimellä 2-in-1. 2-in-1 tietokoneessa saat ikään kuin 2 kärpästä yhdellä iskulla, sillä siinä on tavallisen näppäimistön lisäksi myös kosketusnäyttö, jota voi käyttää tablettina. Tällaiset 2-in-1-mallit ovat monikäyttöisiä vaihtoehtoja. Sillä niillä voi katsoa TV-sarjoja ja selailla nettiä sohvalla, mutta sen voi myös ottaa mukaan esimerkiksi kouluun tai toimistoon, jolloin se toimii täysipainoisena läppärinä. Suosittelemmekin 2-in-1-konetta sellaiselle, joka tarvitsee tietokonetta niin kotona kuin reissussakin ja käyttää sitä sekä työskentelyyn että viihteeseen. Tässä siis tärkeimmät vinkit kannettavan tietokoneen ostoa helpottamaan. Mutta tule ihmeessä käymään Gigantin myymälässä, niin kerromme lisää. Ja myymälämme ovat helppoja löytää, ovessa lukee Gigantti.